näistä synkistä ja vakavista ja itäisistä tunnelmista. Lähdetään tämmöinen tutkimaan tämmöistä iskemisen taktiikkaa. Ja usein tämmöinen suora toiminta on monessakin asiassa ihan hyvä. Eli sitä voi kysellä sillä lailla toisen tunteesta, sillä lailla ihan suoraan. Ja bändi, joka tämän on tehnyt, on nimeltään Bad Manners, eli huono käytös. Ja se on tällainen ska-versio, ja siinä kysytään Do you love me? Nylit ole mun kanssa esittää näitä kysymyksiä. Meillä on suhe. Se tulee tänne ja kertoo sen rakkaustarinan. Ja oikeastaan tästä on hyvä tietää semmoinen, että Ilkka Lipson, eli Danny, oli meidän levyyhtiö ja sanoi, että nyt on löytänyt tosi hyvän kappaleen. Levyyhtiö ihmiset sanoi, että sulla on niin monta hittiä, että annetaan se Tapani kansalle. Annetaan Jäkselle sen. Yeah.
Kaunis, niin on.